syy miksi Bernie haluu juosta mun mukaan. IG-serin muija kuolaa mun kuvaa. Mä niin pääsiäinen anna ruohoa ja munaa. Ennen myin tuotteita, nyt mä oon se tuote. Tavoitteena on tehdä joku 50 giga vuodessa. Sulla multimiljonääri, se on se mahdollisuus Suomessa. On ainoa mun koulusta, joka on menestynyt nuori. Laitoin tarjouksen kämppää, jos on oma ranta. Keskeltä skutsi ei löydä ees kartal. Jos ottaisin hiili, niin mua nussikais halval. Veikan ja maksettu räpillä eikä klarnal. Loppupeleissä on se kuka teki eniten. Jos sun chaini aito, miksi sä tusta kuka teki se? Kypätonni mätky, siitä on tullut mulle perinne. Vituttaa enää verotavan tilin kohta pelissä. Ne hieroo silmiin kun meitsi sen teki. Ne kattoo kierroa kun meitsi eteni. Yksityisyys saa roskiva meni. Nyt hotlassa kyyneleet pyyhissä peliä. Vuonna on taas yli puukattu. On tehnyt vaan töitä ja tullannut. Jos aihe on fyysillä tullannut. Siksi uuslaja pysyy yli puukattu. Paina vitusti hommia ens vuonnahan Auroras. Monet räppärit suli siksi ne on tauolla. Persaankin suunnist mulla vieläkin traumoja. Ennen 2 milliä me ei nosteta jalkoja. Ja sit kun mä tein sen meidän TikTok-live vedä siellä hemon perseet, niin näytin esimerkkiä kun ylitettiin esteet ja kaikki oli mahdollista vielä paskalla CV. Et pysty hiiffaa kun valon pelkää köyhyy. Siihen vielä 10 äsken multa löydy. Tiloja liut, mut ei sitä meinaa löytyy. Jos hankin Pitbulli, anna sille nimeks möykky. Mä heitän keikkoja, koitan pysyä juonees muka niinku elän tarhas. Ne haluu vuoheist kuva, en mä vie sun muijaa. Ei tarvi huolestua, sova Steam Deck, jolle anna huolestua.